Per Söderblom, sä oot Snowdrag ry:n puheenjohtaja, perustaja, isä ja äiti ja teet paljon töitä tämän lajin eteen, mutta mikä lajina on Snowdrag? No Snowdraghän on moottorikelkkakerho, joka järjestää moottorikelkkakiihdytyshommia ja se perustettiin silloin aikanaan, kun ei ollut kisoja järjestettävissä missään, kukaan ei halunnut järjestää ja me kisailtiin perheen sisällä aika paljon ja itse kisailin ja se oli melkein kuollutta koko lajia ja sitten mä ajattelin, että no ei tähän voi jäädä, että nyt tehdään asialle jotain ja sitten me 2016 aloitettiin touhuamaan ja sitten mä sain Petja Pentin mukaan tähän ja silloin oli Antti Rajaniemikin tuolta Oulusta mukana ja ruvettiin touhuamaan näitä kisoja, ruvettiin rakentaa ajanottoa ja kelloja ja laitteita ja aloitettiin piuhasysteemillä ja alussa suurin osa meni mönkään ja siitä opeteltiin vaan vuosi vuodelta ja parannettu ja nyt alkaa kyllä olla semmoiset vehkeet, että pystytään ihan mitä kisaa tahansa järjestää. Ja moottorikelkkakiihdytyshän on kiihdytyskilpailu, eli siinä ajetaan mies vastaan miestä sitten määrätty mittaisen radan 200 metriä, 152 tai 121 metriä riippuen tilanteesta ja olosuhteista. Ja siinä on miehille ja naisille luokkia ja kaikki voi osallistua ihan 6-vuotiaasta saakka ja vaikka eläkeläinen, niin ei ole väliä ja luokkia löytyy sitten erilaisia ihan pienistä lastenkelkoista niin ihan tonne 500-700 heppasia kelkkoihin, top fueleihin ja näin poispäin. Tää on vähän tää kiihdytyshomma ja ihan semmonen kiva perhetapahtuma. Ja kelkat on aika, kun mennään tuonne Top Fueliin ja tuonne turpoihin, niin se on aika rajuja kelkkoja ja vauhdit nousee, että huippunopeudet on ollut tuolla yli 200. On joo, ihan 224 mun mielestä oli nyt, jos mä muistan oikein, mitä on lujiten menty ja mun aikana. Ja joo, on ne rajuja vehkeitä, se on ihan radasta kiinni, että jos on pitävä rata, niin mennään kovempaa. Se on, mutta ei siinä kumminkaan ole sitten niin kuin ajallisesti, kun ajetaan tämmöistä rataa, niin ei siinä ole niin iso aikaeroa sanotaan, että kun siinä puhutaan kumminkin, että yksi kelkka menee 200 yli maalissa ja toinen menee 140, niin siinä ollaan kumminkin sekunnin sisään se matka mennään, että siinä ei niin kuin hirveitä eroja ole, että vaikka pienempi kelkka menee tuommoista isoa vastaan, niin ei siinä saa tämä nopea kelkka paljon nukkua lähössä tai epäonnistuu, niin häviää. No nyt tätä kautta on menty, nyt on 2 kisaa ajettu, 2 on tulossa. Tämä kausi ei ole mennyt nyt ihan odotusten mukaan, Suomen talvi on vähän tehnyt tepposia. Joo, näin on. Kisat on mennyt ihan niin kuin hyvin sillä lailla, mitä on pidetty, niin 2 kisaa pidetty ja 6 piti pitää osakilpailua ja talvi teki nyt semmoiset tepposet, että lämpöasteita tuli ja ensimmäiset SM-kisat oli Koivulahdessa Mustasaaressa ST1 siellä yhdellä pellolla ja sinne kanssa ajettiin semmoinen 1500 kuutio lunta ja tampattiin ja tehtiin hyvällä talkooporukalla siellä ja sitten se kisa oli ohi ja sitten piti täällä Pyhäjärvellä pitää 3 ja 4 ja sitten Koivulahdessa uudestaan 5 ja 6, mutta Koivulahdessa ei nyt ole lunta yhtään, että siellä on mustat pellot, että siellä ei ole mitään mahiksia ja nyt mä ajattelen, että kun tänne tullaan, niin Pyhäjärvellä on aina ollut lunta ja hyvät talvet ja lunta on löytynyt, mutta kun katsotaan tänne taustalle, niin tänne on tänäänkin eilen illalla ja tänään koko päivän ajettu lunta ja vieläkin ajetaan, että yritetään tehdä rata, että täällä on myös semmoinen porukka, mitä ylistää sillä lailla, että ei anneta periksi, että täällä mennään kanssa yhteishengellä, että jos kisat pidetään, niin ne pidetään ja kisailijat tietää ja pystyy luottaa siihen, että jos me sanotaan, että kisat on, niin ne on. Niin täällä oli käynyt niin, että rata oli jo käytännössä valmis, mutta sitten tuli uudestaan lämpöä, tuli vähän vettä ja tämä rata oikeastaan siis suli alta, mutta nyt täällä alkaa pakastaa pikkuhiljaa ja tänne on tosiaan niin kuin sanoit, siellä koko ajan traktorit tuo tonne lunta ja kaivinkoneet tekee töitä, kissat tekee töitä. Täällä painetaan valtavasti nyt hommia sitten siihen, että täällä 2 päivää saadaan ajaa. Joo, kyllä. Tässä tehdään kyllä kaikki tämän eteen nyt, että tosiaan niin kiitollinen, että on näin hyvää talkooporukkaa täällä ja täällä on aina kiva tulla tänne järjestämään, että täällä on niin kuin oikein mahtavaa ja kisailijatkin tykkää, mitä mä oon kuullut, niin joka vuosi. Täällä on hyvät varikkoalueet, kun tää on vanha lentokenttä ja rata on hyvä, mutta se on lämmön takia, se on aina ongelma, että jos aurinko paistaa vettä 100 plussa asteita, niin se on aina se, että kun asfaltti on alla se musta siellä, niin
äkkiä menee läpi ja sitten se vesi jää sinne pohjalle ja se sulaa kyllä hyvin äkkiä. Että tässä meni 10-15 senttiä vuorokaudessa, kun vettä tuli ja vähän puhalsi tuulta, mutta nyt ollaan taas paan alla, jos sanotaan näin. Tämän kisan arvo vielä nousi sitten tässä, koska tämä on nyt finaalikisa, niin minkälaista sä odotat? 2 päivää nyt tiukkaa kisailua, minkälaista viikonloppua, mitä me odotetaan? Kyllä, tiukkoja vetoja täällä tulee olemaan ja nyt on niin kuin ennätysmäärä ilmoittautuneita 75 kappaletta kanssa, mitä 73 oli Koivulahdessa, täällä on nyt 75 ja uusia tulossa tuossa että mukaan ja kyllä mä luulen, että nyt tulee tiukkoja ja pisteekin on aika tasan, että mitä vaan voi tapahtua ja kelit muuttuu. Huomenna aamulla on pakkasaamu ja kova rata ja iltapäivällä se voi olla ihan sosetta ja sunnuntaiksi luvattu vesisadetta ja semmoista, että niin kuin kaikki on auki, kunnes on viimeinen lähtö tehty.